Syksyllä 1996 Helsingissä vieraili ruotsalainen talousasiantuntija, jonka mielestä taloudellisia syitä rahaliittoon liittymiselle ei ollut sellaisilla mailla kuten Suomi ja Ruotsi. Pirjo Auvinen tapasi hänet. Ruotsin valtionpankin eli Nordbankenin pääekonomistin Nils Lundgrenin mielestä Suomen Ruotsia suurempaan emuintoon on kaksi syytä. Suomi elää juuri nyt samanlaista kasvun aikaa kuin Ruotsi 60-luvun lopulla, jolloin ruotsalaisjohtajat ja AY-pomot lensivät samoilla koneilla ympäri maailmaa kertomassa oman maansa erinomaisuudesta. Lundgrenin toinen selitys suomalaisten tähänastiseen emuintoon on raadollisempi. Det nog fungerar som ett slags säkerhetspolitiskt argument också att Lundgren tulkitsee, että emussa eli Euroopan kovimmassa ytimessä suomalaiset katsovat saavansa myös turvallisuuspoliittista varmuutta. Se, joka emuaikaan uhkaisi Suomea, uhittelisi samalla myös Saksalle ja Ranskalle. Lundgren korostaakin, että emuratkaisu tehdään nyt täysin poliittisin, ei taloudellisin perustein, sillä taloudellisia perusteita Suomen ja Ruotsin kaltaisten maiden emuun kuulumiselle ei ole. Lundgrenin mielestä nyt syntyvä yhteisvaluutta-alue ei ole tarpeeksi yhdenmukainen, jotta Suomen ja Ruotsin kaltaiset pitkälti parista teollisuuden alasta elävät maat voisivat siihen liittyä turvallisesti. Lundgrenin mukaan esimerkiksi metsäteollisuuden suhdannelasku ei saisi Saksan taloutta sekaisin, sen sijaan Suomessa ja Ruotsissa seuraukset olisivat vakavat. Tilanne pahenisi, jos samaan aikaan tuotekehittely suosisikin muita kuin nokialaisia tai ericssonilaisia kännyköitä, tai amerikkalaiset valitsisivatkin turvallisuusperusteilla muun kuin göteborgilaisauton. Emuoloissa pehmitystä löytyisi vain työvoiman liikkuvuudesta tai palkoista. Lundgrenin mukaan näiden joustojen tehoa voi jo nyt tutkia tarkastelemalla vaikkapa Saksaa, eräänlaista yhteisvaluuttajärjestelmää pienoiskoossa. Työn perässä muutto ei ole vilkasta eikä palkkataso ole joustanut töitä tuovasti. Seurauksena on ollut yhä paheneva työttömyys. Ruotsalaisekonomisti ei kuulu devalvaatioiden kannattajiin eikä EU-vastustajiin. EU som sådant är en vettig lösning på de europeiska integrationsfrågorna, medan EMU är ett svårt hot. Lundgrenin mukaan EU sellaisenaan on järkevä vastaus Euroopan integraatiokysymyksiin, mutta emu sitä vastoin on suuri uhka. Lundgrenin mukaan kelluvin kurssein emun ulkopuolellakin voi pärjätä aivan hyvin.